tulee yksi mun lempparipeleistä Nintendo 8-bittiseltä nuoruusajan pelejä, kun mulla on semmonen lista, se on nyt kotona. Mutta laitan ehkä lopuksi tässä videossakin, mitä siinä listassa on. Kirjoitusvirheitä ainakin. Tässä lukee. Skipataan siihen, että mä saan sen jotenkin auki. Joo, Retro Store Oy oli se kauppa. Tai ensimmäinen, tai ellei se on muuttanut nimeä, niin voihan se olla, että mä ostankin sen. Oi vittu! Naku! Yeah. Lakritsi mun verenpaineille, kun se on jo muutenkin niin helvetin. Mutta mä katsoin, ettei siinä on mun osoite, niin mä vittu sitä näyttää. Siinä peli. NES Teenage Mutant Ninja Hero Turtles. Maksoi jotain, mitähän se maksoi? 23 euroa tai jotain, kun mä sain 10 prosenttia. Säästetään se, jos siinä on jotain vittu. Sieltä. Mä en oo pitkään aikaa varmaan moneen vuoteen ostanut NES-peliä. Että on niitä monipeliskartteja. Mut tämmöset hyvät pelit, niin mä ajattelin hankkii ihan fyysisenä. 20 euroa oli ja posti 55 euroa vai 6 euroa. Me ei tää sillä mikään niinku arvokas peli oo. Mut 30 voi ihan... Vittu kun bubbleräppi rätti säätänä. Mä voi hyvänä aika. Pullokin kaatu. Siinä se. Tuskin malta varto. Katotaanko taidot vielä talle. Kyllä mä tää pelasin sillä multikartilla läpi, mutta nyt on ehto. Ehdolla raudalla. Checkedi check. Ihan kiva. Tossa on ainoa sanomisen. Mutta ei oo kyllä paha. Siinä se. Lakrutsi ja tuo. Tuo voi ehkä säästää, mutta muuten voi rostukseen. Jos lähettää kirjeen. Naukkaan tämän ja sitten mennään hakemaan toista plaatikkoa. Jep. Check it out, mitä siellä on. Toinen luontounboxaus. Täällä vähän meteliä. Mä oon tässä AD-sentteri tämmöisellä pirttipenkillä. Tää on ihan uusi mesta, mistä mä tilasin. Oliko se Turun Ekotori? Jos mä enkin sanonut sitä oikein, niin mä kirjoitan sen johonkin tämän. Mä taas avaan tän sillä lailla, että sieltä saa otettua matskua. Okei, katsotaan, saaks mä nää sillä lailla, että ne lennä joka puolelle. Laita vittu ton jalan. Aha, sieltä uusi konsoli pullatti. Tai uusi käytetty konsoli irtoaa. Ei oo nyt kuin yksi käsi käytössä. Sieltä pelit. Vähän paljastuukin jo. Ohjaimet ja kaapelit. Aha, napsahtelee mukavasti. Ai vittu, mun tulee revähdys jalkaan. Tää on toinen ohjain. Jumalauta, hyvin ainakin pakattu. On erittäin hankalaa yhdellä kädellä. Minä heitän kyllä, kun nämä ihmiset ei usko. Sieltä vielä lisää. Vastaanotin lisää kaapeleita. Mitähän siellä on? Siellä tuntuu olevan vielä jotain. Täytyy katsoa läpi noin tarkkaan. Sielläkin on vielä jotain. Vai onko? Nyt se on tyhjä, siellä vaan lasku. Joo, täytyy äkkiä laittaa noin tuonne pahvilaatikkoon ennen kuin tuuli vielä tästä tuulee, niin saatahan sitten hetki. Helmetillinen tuuli yhtäkkiä. Koko viikko ei tuulu, mutta sit kun tekee unboxausta luonnon ikeessä. Mulla oli budjettina niinku 63 euroa. Mä astin muutamia euron PC-pelejäkin, että saisin sen. Sillä lailla, että saa kätevästi nostettua rahaa tililtä tasasumman. Kun oli pientä uhmispoittoa, en paljasta. Lähti onneksi rekka kyttäri siinä saatana. Tässä euron. Tuskin tulee koskaan pelattu. Mut mä katsoin, että tää oli joku first person shooteri ihan vitu ensimmäisiä niitä. Katsotaas milloin tää XP Vista 7. Tää varmaan toimii kyllä Windows 10. Ihan sillä potentiaalinen. Ei tiedä vaikka pelaakin. Tuolla videokaapparilla voi näitä vanhojakin pelaa, jos se kuvasuhde ei ole täydellinen. Siis 10, 8, 7, 20p näissä ei ole edes kuvasuhde sitä.
rikki. Täältä lentää kyllä jotain. Ja... Ui, kauhea tuuli. Delta Force Land Warrior. Tääkin oli euro. Otin vain. Ei, älkää kattoko koodia. EA Sportti. Joku ihan mielenkiintoinen. Ties vaikka tulee tossa joku kuukaus tai viikko pelaituu pesä. Sitten tästä mä oon kuullut niinku hyvää. Tästä Xbox-pelistä. Mä en tiedä yhtään, että onko tässä ohjeet. Ai jumalauta, kun on surkeas kunnon. Ai. Täytyy ehkä jostain niistä Xbox 360-peleistä ottaa sliivi, ellei mun löydy tähän orkkikseen joku parempi. Ai, ikävästi reveen. Mut ne on vähän eri värisiä, mutta ei se mua sillä ihan. 5 €. Eikä manuaali. Nyt maksoin kyllä liikaa. No, CD on sentään kohtuullinen. No, en mä siitä välitä. Lähinnä seuraava peli. Hetki, tää tulee ihan järjestettävästi. Seuraava peli mulla on, mutta ei Black Labelinä. Resident Evil Zero GameCubeille. 10 €. Mä sanoisin, että sopiva hinta. Toivotaan, että täällä manuaali tuntuu aika painavalta. Mulla oli toi, varmaan näittekin siitä re-videosta, että tuo platina-versio. Ja siellä on, ja kummatkin CD:t ja kunto. Onko? On uuden veroinen. Mä en tiedä, että tässäkin on 2 CD:t, mutta... Tai en muistanut. Tää on kyllä niin hauskoja nää GameCube. Tää toinen on muuten itse asiassa vähän arvoisempi. Disk 1 yleensä onkin. Ei mitään varmaan, mikä ei toiminta. Sieltä ihan perfection kunnossa oleva manuaali. Nyt tulee paljon, tai paljon. Ainakin 3 uutta Resident Evilia, laskinko oikein. Jep. Mä en tiedä vielä, miten mä nimeen tän videon. Sitten aletaan avaa noit tilpehööriä. Sieltä vii nunchakke. Musta, tyylikäs. Siisti ainakin toistaiseksi. Joo, nyt tuuli vie. Paussi. No mä en rupea nyt näitä kaikkia avaa, mutta tosta näkeekin, että tossa on viin virtalähde. Tässä on toinen tommonen viimoutti. Musta, valkoisella kortsulla, ehkä se näkyy tossa läpi. Sitten on toi vastaanotin viille. Ja sitten täällä on toinen nuntsake. Ja sitten on AV-kaapeli, jonka mä nyt avaasin typeryyttä. Tämä voisi avaa, kun tässä näyttää, että tässä on tää lisäosa. Että jo tää lisäosakin maksaa 20. Ainakin näyttää, että tää on pitempi kuin toi toinen. Tää avaa taas tää. Jep, näyttää, että siinä on toi. Mä en nyt muista, mikä saatanan moti on plussa se. Joku saatanan semmonen liikkeen parantaja tai joku vastaanotto. Miten se nyt on vakauden. Mä en oikeastaan mitään eroa kyllä huomannut. Mulla on yksi tommonen serku siinä ohjaimessa. Mut otetaan se sieltä esiin kortsusta. Mä oon niin perkeleen tiukka, en saa sitä millään irti. Mut mä oon nähnyt jopa tätä mokkulaa vaan myytyömän. 10 ja 20. Et siihen nähden 40 €. Siis 40 € maksoi tää konsoli. Niin en mä viitti nyt repi. Se ei vaan lähde mistään. Mä en tiedä mihin suuntaan tätä näitä nappuloita pitää vähän. Mut parempi, että nyt sitä toisesta puuttuu tää. Mutta silti 2 tämmöstä viimoutti ja nuntsaku. Nuntsaku, mä en tiedä mitä mä kirjataan sit oikein. Niin 2 ohjainta näillä nipukoilla. Vastaanotin virtapiuha, AV-piuha. Täällä on niin kuuma, että jos mä jotain väärin sanon, niin mä korjaan sit jäljestä päin. Nyt avataan itse konsoli. Siinä. Mullahan oli viivalkoinen. Mutta miksi tämä malli? Koska pystyy pelaamaan GameCube-pelejä. Ja mä haluan nähdä, että miltä GameCube tässä näyttää. Kun se adapteri ei nyt tuohon suuntaan. Ja tässä on luukkukin tallella. Yleensä se on hajaa. Eli ihan orkkisohjaimen tarvii. Tietääkseni muistikortinkin. Oliko tää muistikortti? Jep. Mulla ei oo muuten 1 muistikortti. Mut kyllä se riittää. Pelaa aina ja sit poistuu. Paitsi respoissa voi olla, että haluaa säilyttää se. Siin lukee varmaan. Laite, type, fee. Joo. Mun mielestä ei paha hinta. Tää ei oo hirveen naarmonenkaan sillä. Onhan siinä nyt jotain. Mä otan tän pois. Otetaan se tässä pois. Ei saa pois. No. Mut siinä se oli. Oliko paha hinta 40 € tai 10 € GameCubesta. Turun Ecostore tai joku semmonen. Mitä mä nyt puhun? No mä kirjoitan sen tuohon vielä kerran.
sellainen. Vielä saapuu muutamat pelit. Sitten mä julkaisen tän video. Heippa! Muutamia huutonettiostoksia. Täältä olisiko täällä. Onko siellä? Onko? Mitä täällä on? Jännitys tiivistyy. Ja kusi kipään. Onko se respa? Vai hetki. Jaa, niin tosiaan tuo tussijälki. Ehkä mä vaihankin ton sit tuohon. Toi on vähän semmonen, että... Mä katsoin, että keksinkö jotain, millä sen saa pois. No, mut se on siinä sitten. Vaihtaa vaan tuon levyyn, niin se on very nice. Ja sitten on takakannen tästä. Jep. Sitten oli ihan tyydyttävä kuntoinen kokonaisuus. Sanoin, että ohjekirjakki on mukaan niin katsottu, mutta tämähän näyttää ihan ok. Kaikki sivut tallella, ei mitään taitetta. Nyt on siinä tussiton versio ihan samassa kunnossa. Ja nyt on hieno takakansi. Tähän voi joskus vaihtaa vielä hieno, mutta se pysyy kasassa, niin se riittää mulle. 3/5 vähintään. Katsotaan vielä huutonetin ostokset. Tänhän mä ostin 25 €. Mä voin kirjoittaakin ne hinnat, mitä maksaa. Joskus tätä on näkynyt jopa 50, vaikka tämä arvo nyt sillä Price Chartingin mukaan on korkea. Tää on ihan hyvä. Mä en muista, mitä mä nyt annoin. 8 vai 8.5. Ei ole kovin pitkä peli, että... No kuolemat, jos ottaa... Jos kuolee, niin ehkä 2-3 tuntia. Aseohjaimella pystyy, siis kontrollilla. Pelaan sitten ohjaimella, kun mulla ei ole tuota aseohjainta. Mä en uskalla nyt koskea tähän kameraan. Ihan all right, mutta tätä mulla ei ollut. Pelasin läpi sanoikosen, joo, näytän sitten tuossa pienen pätkän siitä. Kato ihan märkä, siellä on hirveä myrsky, toivotaan ettei mene kupruille. Tää sliivi, tää on melkein aukikki. Onneksi täällä on muovi muuten sisään. Järkevästi pakan. Liha on mennyt ajalleen. Peli olisi voinut tippua sisään. Tässähän taitaakin olla tää demo. Jaa, no nyt mä paljastin. Mut mikä demo? Leikkari ykkösen. Oho, tykättää vähän. Teräaseita. Tää oli muuten nyt taas myynnissä tämä kyseinen demo, joka kohta selvinnee pian. Sieltähän se pullahtikin. Ehkä mä pidän sen tässä alkuperäisessä sliivissään. Eurodemo 4.2. Tätä mä oon etsinyt, mutta nyt siellä näytti olevan myynnissä toinenkin. Pikkusen on tullut kosteus läpi, mutta sillähän nyt ei voi mitään Suomessa. Katsotaan kunto. Aika hyvä. Demoks, kun näissä ei kuitenkaan mitään sen koteella. Aivan varmasti toimii. Jotain tossa pientä ja... Hei, moitteen sijaan. Maksan 12 € posteen. 10 € siis tavallaan. Kiva vihdoin saan. Miksi tämä demo on niin erityinen minulle? Koska tässä on URJ-pelit. 14 koko peliä. Jotkut on huonoja, jotkut on ihan hauskoja. Yes. Tää tulee mun tohon lapsuuden pelilistaan. Alle viivaus. Seuraava. Täällä pitäisi olla Xbox 360 peli. Onneksi sielläkin on muovi. Huhhuh. Koska se oli niin litimärkä, että se aukesikin ihan helpolla. Sieltä vihdoin ja viimein Quake 4. Mä en muista, huusinko mä tästä. Tästä mä huusin kyllä 15 €, mutta tää on tosi vaikea löytää. Ja miksi mä olin valmis, ja jos puhuu, sanotaanko puliukko, niin valmis maksamaan tästä semmoisen hinnan, on
Oppsista. Bonus disk. Tässä pitäisi olla Quake 2. Mä en itse tiedä, minkälainen tämä Quake 4 on. Että kai siinäkin on yksin peli sitten. Ehkä tääkin tulee sitten alleviivaukseen tossa mun listalla kuitenkin. PS1-versiohan se oli se ensimmäinen Quake 2, mitä mä pelasin, joten... Mut mä luulen, että tää on ihan jepa. Ehkä lähden heti pelaamaan live Quake 2. Oh jees. Aika suolainen hinta, mutta... Harvemmin näkee sillä tätä myynnissä, että siinä on toi bonus CD. Mä en tajua, että mihin se aina niistä vie. Mutta siinä se nyt on. Vihdoin ja viimein Quake 4 ja Quake 2 puolustus-CD:nä. Se mua kiinnostaa. Se oli mun lapsuuden parhaimpia FPS-pelejä. Ja tänä päivänäkin on sitä vähän PC-llä pelannut. Tässä on yksi juttu, joka erilliseen unboxaukseen lähtee jo testiin videossa. Tässä on lapsuuden pelilista. Tässä voi olla kyllä kirjoitusvirheet. Sieltä Turtles 2 yliviivataan tällä merkkauskynällä, josta ei lähde näkemään väriäkään. Onko tämä kuivunut vai mikä tässä on? Mikä helvet. Vihreä toimii, se sopiikin Turtlesen yliviivaukseen varsinkin. Silent Hill tulee olemaan paha hankki. Hard Dead Game en ole nähnyt missään. Mace Griffin ei paljon maksa. Sitten täällä on bonusjuttuja vielä. Need for Speed, Demo 4.2, URC. Se menee alle viivaukseen. Tässä on suurin piirtein ainakin. Tulee varmaan ole 20 peliä, mitä puuttuu. Tietysti on kaikkea Gran Turismo 2, joka mulla on. Colin McRae Rally, joka mulla on. Ja sitten Star Ocean 2, joka mulla on. Quake 2. Mä oon laittanut kysymysmerkin, että joku versio vaan siitä konsolille. Joten mä laitan sen nyt yli ainakin toistaiseksi. Koska se on tossa Quake 2 bonusseina. 3 peliä pois listasta. Mika. Mutta vaan kun läski ja hiki. Vähän bonusmatsi, kun mä sain ilmasi DVD. Stuck on you, ihan typerä leffa. Life as we know it. Suomalaiset know it. Tässä oli itse asiassa jotain pelejäkin. The Sims 3. Onko siellä mitään sisään? No. Kelpaa nekin! Jim Carrey, Me 2 ja Irene, hyvä leffa, mutta nähty niin monta kertaa. Riisuttu mies, sitä en ole nähnyt, joku suomalainen. Pilipali. Ruus taivaalla ja ihan peisessä. Just Cause 2. Mä en tiedä yhtään mitään noita PC-pelejä itsellä tuolla. Voisi melkein myyä, pyynnistä jotain. Want the Man, mukaan hauska. Siinä se bulldog muistaakseni, että tää on irtonut. No, siihen vetää sinne kiisselit sinne pullon paksuna. En tiedä, onko nähnyt sen. FES 2008. Tässä tulee lisää pelejä. Lottery Ticket. Oon tainnut nähdä. Toi on aika huvittava tuo. Podariukka. Eat, Pray, Low. Näitä oli 2 ja mä oon nähnytkin varmaan. Tää on ihan pyksistä. Tuosta, tätä mä inhoan, tätä näyttelijä, tätä Mel Gibsonia. Oon mä tän nähnyt. Kun se lukee naisten ajatukset vissiin. Tango 3. En oo nähnyt, mutta siinä on toi mature perry. Silläkin oli alkoholiongelma. Ja pillereinä. Katelin Life as we... No. Mitä? 2 samaa vai? Heti otin 2 samaa siihen, jos mahtunut joku toinen leffa. Jep. No eri versio. Ehkä sä Break Up on nähty ihan pysistä. Toi Vince Vaughn, jos toi on Vince Vaughn. Vaughn, mä en tykkää siitäkään. Ben Stilleri on vähän semmonen pop pop pop. Et kattelee. Kun pölly tuli tuli kuhja. Pulla uunissa. Mitä? Onks toi se tyyppi Seventin soista? Ei. Näyttää jotenkin hirveen pullella. Ei, toi on joku muu, ei. Mut silloin samanlainen kampalo. En tiedä. Mikko Leppi, Lappi,
keisarikunta. En oo nähnyt. Kyllä näitäkin kattelee joskus. Ai vittu, kun mä pyörin. Amerikan piirakka. Vettä. Tämmöstä bonuskontenttia. No, on siinä muutama leffa ilmatteeksi. Mä otan vaan, jos leffoja saa ilmatteeksi. Tai Jack Nicholsonin leffa tai jotain kauhujuttuja. YKK, ne liikkuu. 16 leffaa taas ilmatteeksi. Isoin hauli on ollut varmaan 40-50. Jep. Näihin kuvia tunnelmiin nyt loppuu.